sehän on melko kattava kumminkin se lista, että ehkä enemmän kalaa voisi olla. No, riisin tilalle ohraa ja spelttiä. Me ollaan niin kotoisin Japanista, niin me halutaan kyllä sushia ehdottomasti tulevaisuudessa jollain tavalla. Itse. Se, että just että näistä tämmöisistä halvoista raaka-aineista, koska se ainahan on pula siitä rahasta, niin siitä keksittäisiin näitä lisäjuttuja ja niistä saadaan hyvää ruokaa. Kaikki lapset tykkää spagettia tai kalapukkoja tai salaatia. Ja se linja on hyvä, jos kaikki tulee Suomesta. Siis hirveän kiitollisia ollaan, että on kouluruokailu. Sehän ei ole niinku mikään itsestäänselvyys todellakaan. Ilmainen kouluruoka, lämmin ruoka joka päivä. Et niinku, ollaan kiitollisia siitä, mitä on.